meneekö Vali ja Sirjasten Lytikas hakee meille vaikka sinne Sapuskaan? Olis puhetta? Ilmaa. Oo, eipä mua vielä syödä. Joo. No eikö me ruveta tosta siellä, missä sä kerkeisit syödä sen? Oikeesti. No vaikka sitten. Tulee räpylät on ja kaikki on. Banaani on hyvä, se pitää Hengen avasi. käynnissä Sitä kaikki. Joo. Joo, ja räpylätkin. Sitten istumaan Miten pääsee järkevimmin istumaan? Siitä vaan tuota lähemmäksi tänne ja... Mennäänkö me nyt siis takaperin? No niin. Vai se kierrätys? Se kierrätys. Meidän se kierrätys. Oli sulla mikä tekemättä? Molemmat puuttuu se kierrätys ja takaperin. Niin, ja selältä ja mitä? Siihen vaan istuu vaan kierrätys siis se... Kädet toiselle puolelle. Eikä nyt tehdään se kierrätys. Joo. Joo. Sano sitten. Mäkin. Missä siis pääsee istumaan? Kato, on. Muistitteko liivit täyttää? Auttaako se tässä istumista? No mut jos satutte, sitten katsi panna riukin kitaan. Jos sattuu pudota mouskahtaa. Se oli se tutti suukkaan. Joo, otanko mä pääsen se istumaan? Toi on kyllä aika... Toi on ihan oikeesti, joo niin no. Ei onnistuisi kuulkaa meikäläisen polkulla. Paljon sä jeesi, että mä katson sen näytellä. Joo. Ja silloin jäsenet vielä kunnossa. Sitten vaan rekusuu. Vielä. Joo, rekusuu ennen kuin meitä. No niin, tuo. Rekusuu ilmaan liivissä ja... Sitten ihan yhtä aikaa varmaan ehkä katsomaan. Joo. Nyt mä seitsemän. Muistakaa, ei saa roiskia. Se näytti pelottomammalta. Joo, ei se mikään.